Oslossa on sitten tällainen hotellihuone. Hello! Elikkä ihan kivan näköinen mesta. Vähän tollaista niin kuin kiinalaisvaikutetta, eri värejä ja hyvät telkkarit ja vitriinit ja ihan vitivalkoinen kylpyhuone. Ihan tosi jees. Kylpyamme ja kaikki. Jee. Kohta mennään. Tervetuloa Oslon oopperatalolle. Tässä on Vigelandsparken. Kohta mennään noista porteista sisään ja sitten nähdään miltä se oikein näyttää. Tää on niin pieni. Täällä on jotkut norjalaiset pidot. Siellä. Ja nyt ollaan vanhassa koulussa. Tältä näytti vanhaan aikaan opettajien istunnot. Ei paljon hötkyilty eikä huudeltu hävyttömyyksiä tällaisessa pienessä luokassa, missä oli pienet pulpetit. Norjassa on ehkä hienointa täällä Oslossa ollut tähän mennessä se, että täällä ei ole ketään missään. Tässä olisi Viking Live-museon parkkipaikka, niin täällä ei ole ketään. Vaan meikäläinen täällä ja museossa pari kävijää. Kaikista parasta Norjassa on se, että on ihan tyhjää. Ja seuraavaksi olisi vuorossa Viking Live-museo. Tää on ihan parasta. Viking Live-museosta saa viikinkivettä. Nyt mua kiinnostaa tietää, että mitä tässä vedessä on. Että onko tää niinku ihan uutta vettä vai onko tää jostain niinku tuhansien vuosien takaa niinku viikingit on puristanut tän pilvistä. Tässä on Oslon matkaajan pikku tauko. Hetki räpelletään täällä somejuttuja ja sen jälkeen lähdetään kohta taas seuraaviin seikkailuihin Oslon kaduille. Aika useat kaupungit on ihan omia kaupunkeja, hyvin erilaisia tälle öiseen aikaan. 22. heinäkuuta 2011 tällä paikalla räjähti pommi. Ja sen muistoksi tähän on jätetty tällainen rikkonainen lasi, jonka takana on sanomalehtiä siltä ajalta. Ja aika järkyttävä muistomerkki siitä, mitä terrorismi saa aikaan. Just like the ones I used to know. Huomenta. Sitten lähdetään aamupalalle. No niin, mä oon valmis lähtemään. Hotellihuone on valmis. Mä oon pakannut kaikki. Kaikki on ihan jees. Mutta mitä puuttuu? Ai jaa, siinä on kaikki mun pesuvehkeet. Joo, ne puuttuu tuot
matkalaukusta. Eli kaikki matkalaukut auki uudestaan ja systeemit ja taas mä en kestä. Tää on niin tätä. Tämä on rautatieasema aamulla. Kuunnelkaa. Ei mitään. Muutama ihminen keskustelee ja siinäpä se. Sitten on aika sekata tavarat lentokoneeseen ja lähteä turvatarkastukseen. Moi moi! Vierailijat odottaa ja ovi ei aukea. Mä olin pakannut kaiken ja nyt mä oon valmis lähtee, niin tadaa! Kuka siinä on? Tadaa! Freija on norjalaista suklaata.